Mitä sä siinä toljottelet oikein? Mikä sulla on? Mitään toljota. No mitä sä siinä pönttöilet oikein? Mikä sulla on asento siinä menossa? Mitä sä touhuat täällä? Mä odotan, että tohon tulee puhelu tohon. Tähän minun puhelimeen vai? Miten tähän voi sulle puhelu tulla? Sehän on minun puhelin. Odotteleeko se jotain senssilinjaa? Onko se semmoisia kontakteja täällä taas sopinut mun poissa ollessani vai? Ei, mikä sulla on menossa? Mulla ei ole omaa puhelinta, niin ne yhdistää sen tähän. Se on se linssifirma siellä. Linssifirma? Niin sulle yhdistetään. Mistä lie linssilude yrität olla siinä? Onko sä ottanut mun seesamin siemenet tuolta? Mitkä? Kaapista? Minun seesamin siemenet. Sä oot ottanut tuolta kaapista. Niitä ei ole näkynyt täällä missään. Sen jälkeen, kun mä tässä aamulla pyörähin, niin se on hävinnyt, kun sä oot tässä käynyt. No niin. Kyllä sä ihmemies. Älä koske siihen puhelimeen! Mitä sä vielä meet siihen toisen puhelimeen? Jätkä tunkee kuin traktori päälle. Lopeta se! Meet kauemmas siitä. Eikö se ole mikään riitä? Yritäksä? Minä vastaan varmasti tässä firmassa puhelimeen sunkin puolestas. Eikö se ole mikään riitä saa? Halo? Mitä? Mitä? Halo? Se on sulle. Halo. Buongiorno, signore. Mitä se sanoo? Si, sono io. Mitä sä sanoit sille? Ho aspettato. Puhuuko se minusta sille, vai mitä sä pyörittelet siinä oikein päätössä? Ei, kun tää nyt kauppaa täällä näitä objektiiveja. No älä osta siltä mitään siinä. Si, voglio i prezzi e... Mitä No, abbiamo... Questi abbiamo Svizzeri. Mitä sä syljet siihen puhelimeen? Älä sylje siihen puhelimeen, sehän menee ihan täyteen tukkoon se luuri siinä. Ei kuulu mitään kohta enää. Älä tunge sitä, korvaa sitä. Attimo. Kyllä sen vähemmälläkin pärjäät sen kanssa. Me joudut steriloimaan koko luurin sun takia. Mä yritän nyt ottaa täältä vastaan nämä perustiedot. No ota, mitä sä mulle sitä jankkaat? Puhu sä sinne puhelimeen, älä sitä sinne tänne päin puhu. Eikö sä osaa puhua puhelimeen niin kuin puhutaan? Scusate. Kyllä sulla on ihme homma. Ancora. Oliko sulla muuten löysänä vatsa aamulla, kun sä kävit tuolla vessassa? Oliko sulla löysänä? Momentino. Mitä? Sulla oli löysällä vatsa aamulla, kun mä kuulin, kun se hölskähti silloin, kun sä kävit siellä pöntöllä. Se molahtaa silloin, kun se on kunnossa se vatsa. Mulla aina molahtaa sillä lailla. Kyllä se Questo è impossibile adesso. Devo telefonare dopo. Sì. Mitä? Perché questo pazzo qui. Mitä sä mua katsot? No, katteliko sä sillä silmällä mua taas? No, questo è vero matto. Mitä sä naurat? Nauratko sä mulle? Si, pomeriggio. No elä viitti. Altrettanto, ciao. No niin, räpsyttelet silmiä mulle ja sinne. Mitä sä teit? Löikö sä kiinni sen luurisen korvaa? No en lyönyt. No varmaan löit kyllä. Halo? Halo? Vemedy? Ei siellä ketään enää ole. No mitä sä sovit sen kanssa? Ei kuulu sulle. Ei kuulu mulle vai? Miten, niin mihin sä nyt oot menossa? Oliko se joku sisilialainen taas siellä? Kaveri hoitelee jotain mafiakytkentöjä tänne näin. Me joudutaan kohta kaikki täällä pyörimään mafioiden orjina. Joudutaan suojelurahaa maksaa. Mulla ei mitään semmoiseen varaa. Mä oon perheellinen mies. Mä joudun konttailemaan. Täällä kohta tulee luotisuihkut pyyhkiä. Täällä pitti tuommoista tilkkutäkkiä vetää tuohon pitki seiniä. Kyllä sä oot semmonen vempula. Sä oot koko ajan tarkkana sun kanssa.